Nyt tehdään pian juttu. Kokeillaan tällaista systeemiä, ettei jäätys nämä ikkunat täältä sisäpuolelta, niin laitetaan tähän tällainen pahvi. Kokeillaan, auttaako tää yhtään. Pistetään tommonen pahvi tohon. Pikkasen. Jos se pikkasen auttais, ettei toi jäädä toi ikkuna niin pahasti täältä sisäpuolelta. Tuppa ole aina jäässä. En ymmärrä. Tällaista tää on. Jos se vähän auttais, kun tollain pahvi on tossa. Missäs toi? Voi seis! Sitten hyvä tossakaan. Pitäis saada se tohon tiiviisti tohon ikkunaan. No, kyllä se siin jotenkin on. Katsotaan, auttaako tää mitään. Te jäätös ikkunat sisäpuolelta. Huh! On tää vaikeeta tää talvi.